ja lisää löytyy. Yeah, there I can see more. Very good. Onpa hyvä juttu. Oh, there is one hiding. Let's go on. Ja löytyy lisää. Can find more. Over there. They like one. They not like we can find them. Over there, have more. This is very typical when you start find these air fungus. There are many pieces near each other when really season. And here too, near I step on one. Oh. Let's look more. And as I said, they really like won't hide.
Oh, big sign. This is one place them have roof, have everything. Maybe home them. And say maybe 1/2 kilo in one place. Eufungus family. Where I saw more. Just 5 minutes ago I passed through this place, but I come another decision, so I couldn't see them because sun was shining straight to my eyes. One. This is the third one. So, 3 more. Now wife was shouting me to go back home and to car, so we're driving home and going to eat something and then we will be back. Hey. Täällä ollaan takaisin. Niin kuin sanoin, we will be back now and start looking more some fungus and can see quickly more new ones. Löytyy heti lisää tätä. Siellä on piilossa. Tuolla. Oi hienoa. Very fine. And have already few here. No niin, start continue. Sieltä löytyy lisää. This kind of fillet knife is very handy when you are picking some Eufungus, because it's a long and sharp, very good to use. Keep going on.
Beautiful weather. Kaunis ilma. Oi, mani vahap au het da, mani. Dai het lai kak nea beng pi nong. Chut va tiem an het ko la va sia ni. Tang ni ba than dai tiem, ta va an ni tiem leo. Nea. Beng cha. Ka ya leum da cha. Subscribe อีสานฟินแลนด์เฮ็ดอันโกลาวาเซียนี่งามเก็บกะกาซีเน็ตถุงมือใส่ป้องกันโอ้ยได้ยูรถอีกมีจ้ายูรถเอาตะนานอน löytynyt paljon korvasieniä että pitää tommosella niska ikellä kantaa tuota niin ja tuolla autossa on jo osa on hyvä reissu Ja muistakaahan subscribe meitä Isan Finland. Tilatkaa kanavamme. Hei. No niin, nyt ruvetaan tässä puhdistamaan sitten näitä sieniä vielä parempaan. Nämähän on esipuhdistettu jo tuolla metsässä niin kuin asiaan kuuluukin. Mutta otetaan tästä nyt näitä vielä näitä multaisia. Multaisia tuota kantoja pois ja sitten laitetaan sienet tänne ja niihin vaimo laskee tuota niin tuohon kylmää raikasta vettä. Meillä muuten vesi tulee tuolta miltei sadan metrin syvyydestä kallioporakaivosta. On hyvää vettä. Ja ei tarvitse jäitä veteen, se tulee sieltä niin kylmänä tuota tietenkin kun hetken aikaa sitä pitää laskea. Mutta oli tosiaan mukava reissu. Näytetään nyt vielä tätä kokonaissaalista. Näyttää aika hyvältä. Ja mikä parasta tällaisessa sienestämistouhussakin on, niin tuolla kun vaihtelevassa maastossa liikkuu epätasaisessa maastossa kallioilla ja mäenrinteillä, niin pysyy se kuntokin ihan hyvänä ja tasapainoelimet kunnossa. Kato miten paljon löytyy. Onpa paljon. Hei! Ja tässä mä kerään nämä puhdistusroippeet näistä sienten jaloista nämä multaosat yhteen paikkaan ja ne levitellään tuohon meillä lähistöllä olevaan pienen kuusikkoon. Tää tuohon laittaa päälle joku. Kuusikkoon, niin sieltä tulee luontainen tuo sienen tuo itiöstä, niin se rupeaa kasvamaan siinä. Nyt vaimo laittaa toikin tuota vettä tuota. Niin. Päällikkö tulee antamaan taas neuvoa, mutta se on tällaista tämä yhteiselämä. Ei voi puhua, kun sinä puhuu tämän videon, sinä pitää loppua. Au, sinä et kauka sinut. Ei, minä pesen, minä puhdistan. Joo, niin kuin vaimo tuossa sanoikin, niin mulla ei ole käsineitä. Se on paremman tuntuman tähän, mutta korvasienen käsittelyn jälkeen, niin kädet pitää kyllä todellakin
huolellisesti pestä ja puhdistaa. Onko välillä? Mutta ei tässä mitään, jatketaan tässä tätä sienen puhdistusta ja palataan asiaan. Voi laittaa kiinni. Tässä vähän tehdään lisäputsausta vielä hienolle korvasieni saalille. En osaa ihan tarkkaan arvioida minkä verran tuota löydettiin, mutta luulisin kuitenkin joku 15-17 kiloa näin niin kuin tuoreena. Ja nämä menee omaan käyttöön. Vaimo keittelee nämä ja sitten hän laittaa, en tiedä laittaako vakuumiin ja sitten pakasteeseen. Nyt on mukava syödä kunnon kurmea herkkuja itse talven mittaan ja miksei kesälläkin. Aikoinaan kun oltiin pikku skidejä, niin niitä kerättiin ja silloin oli vielä, sanotaanko vanhan kunnon meininki, niin ravintolat osti näitä tuoreena. Ja niistä saa aina hyvät taskurahat, jopa enemmänkin kuin taskurahat. Mutta nykyisin valitettavasti tuo ravintolatouhukin on mennyt semmoiseen, että ainakin näillä syrjäseuduilla, että purkkiruokaahan ne tarjoaa. Se on se kannattavuus. Kannattavuus ja sellainen kirosana tässä nykypäivän yhteiskunnassa. Valitettavasti se raha on aina etusijalla. Tärkeätähän se on selvä. Laskuja ei makseta, jos ei ole rahaa. Sillä on ensimmäinen satsi tuolla kiehumassa tuolla 10 litran kattilassa. No, mä jatkan näitä puhisteluja tässä näin. Palataan vielä tuonnempana asiaan. No niin, sitten tässä nyt keitellään näitä korvasieni saaliita. Ja tämähän on hyvä tehdä ulkona, jos suinkin mahdollista, koska tästä korvasienestähän tulee varsin voimakas ja jopa myrkyllinen se tuoksu tuoksu, ja ennen kaikkea ne pitää keittää 3 kertaan. Jotkut sanoo, että 2 kertaa. No, se on makuasia. Ja nyt sitä sientä keitettäessä pitää muistaa se, että ne sienet palotellaan sopivan kokoisiksi.
aina niin kuin ruoanlaitossa esimerkiksi kaikki kypsyy tasaisesti. Sen takia on se 3 kertaa se minimi, että se myrkky poistuu siitä sienestä. Tämmöisillä mennään eteenpäin. Tässä on nyt ensimmäinen kattilallinen, sieltä tulee vielä 3 kattilallista ainakin tämmöisessä 10 litran kattilassa ja kohta vaihdetaan vesi. Palataan.